Riku, mä tulin antamaan sulle työnannon. No mitä nyt taas? Mä haluaisin lähettää sut erikoislaatuisen tehtävän. Mä tein sun vastmalääkkeet esi takas. Anei takas! Sä otit ne muuta. Missä ne on? Kellarissa vai? Mä haluan ne takas. Ennen kuin mä rupeen sä et saa sun astmalääkkeitä, ellet sä mene perimään vuokraa organisaatio 13 talkkarilta ja hänen vaimoltansa Ullalta. Ei kun tämä ei ole kasalla. Mitä? Tämä nyt ei käy. Ei. Oletpa sinä heikko. Sinun täytyy tehdä tämä työ. Minä lähetän sinut tehtävään ja sinun on suoritettava se, että pääset täältä pois. Ei käy. En testa. Ei käy. En testa. Ei. Minä kävelen sinua lähemmäs. Sinun täytyy tehdä se. Minä annan tämän tehtävän ja sinun on tehtävä se. Usko jo. Ei käy. Minä en testa. Säkin kiittämätön nulikka. Et saa palkkaa, jos et tee sitä. En voi antaa sinulle edes Duel Master-kortteja, jos et tee sitä. Oi ei! Mitä? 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 Mitä niin mitä? Mitä? Mitä niin mitä? Saatana! Vittu, se meni mun sisään. Vittu, saatana. Tuo valopallo imeytyi sinuun. Se tarkoittaa vain, että olet aitoa Duel Master-ottelija. Mitäs? Tämä nyt on? Hyvä on, minä otan työn. Ei se mulle käy. Hyvä poika. Seuraavaksi sinun on opeltava pelaamaan Duel Master-korteilla. Minä opetan sinut nyt. Vai niin, sellaistako se oli? Sinä olet aika hyvä pelaamaan Duel Master-korteilla, pakko myöntää. Voitit minut ensimmäisen kerran. Ehkä minä annan sinulle oman pakan. Aloitetaan tästä kortista. Siinä, wow! Se on harvinainen, mutta siinä lukee kaikkien niiden nimet, joiden luolta sinun on haettava rahat ennen kuin saat uuden oman aloitusdekin. Ole hyvä. Sinä varmasti pidät tästä. Olet varmasti aina halunnut harvinaisen... Mitä vitsaa sä saat, en oo mennyt kirjoittaa? Sä se tänne! Saatana sä kirjoitit sieltä paskaa. Anna se... Mä haluan se! Älä huuda minulle. Tänne. Ja sitten myös älä se... Älä huuda minulle. Se... Ole hyvä, saat pitää kortin itsellesi. Mutta sinun on haettava kaikki ne tyypit sieltä niin, ja saat nyt tästä vähän tällaista iloista mieltä. Kussua! Sä oot vähän iloista mieltä. Joo, siitä mentiin vähän känni. Ole hyvä. Toivottavasti pidät lahjastani. Se maksoi monta sataa euroa. Mitä hemmetti? Ja. Monen 100 euron lahjakortti myös Stockmannille mulla olisi sulle tarjottavana. Mutta sä et varmaan sitä halua, koska se Stockmannilta saa vain huonoja vaatteita. Mitä tulee lähteä tästä nyt baariin? Se on moro. Se ei anna mun astmalääkettä sitten takaisin. Hyvä homma.